Morjesta vaan kaikille katsojille ja tervetuloa taas ohjelmaan nimeltä Videosäkki. Yleensä mulla on keskiviikkoisin ainakin tämän koronakaranteenin takia ollut tässä live, mutta tänä keskiviikkona mä en kerkiä siihen, joten mä ajattelin, että mä teen teille tämmösen nauhoitteen. Ensi lauantaina on sitten taas videopaketin unboxausta ja se tehdään livenä. Mä vähän niinku siirrän sen tämän liven niinku lauantaina sitten, että tulkaahan sitten kello 20 reikä tälle kanavalle lauantaina. Mutta tähän jaksoon mä ajattelin, että mä käyn yhden laatikon läpi. Ja jos siellä nyt on VHS-perfektionisteja, mikä ei halua ikinä kuullakaan mistään muista formaateista, niin nyt pois television äärestä tai minkä tahansa muun ruutulaitteen äärestä. Nimittäin tässä paketissa on Vinegar Syndromen Blu-ray-levy. Ja mä tilasin tän maaliskuun alkupäässä tän paketin ja tää oli jumalauta. Tässä lukee, että tää on lähetetty mitä, kuudes päivä maaliskuuta. Ja tää kerkesi 1,5 kuukautta olentua tullissa. Jotain semmoista. Ennen kuin se sitten vihdoinkin tuli saapumisilmoitus tuohon Tampereen Sokokselta, tuuspoitsu hakeen sieltä pakettieltä. Semmosen pikku pikavisiitin se teki tuolla tulleissa. En syytä ketään, mutta niin kuin tulli on mulkkuja. Vinegar Syndrome on semmoinen USA-lainen leffalevittäjä. Ne on keskittynyt vähän tämmöiseen epäkaupalliseen elokuvaan, marginaalileffoihin. Niillä on kulttielokuvia, actionfilmejä, kauhuelokuvia, laidesta laitaan, mutta oikeastaan se, mikä näitä yhdistää, tämmöinen tietty niinku genrehakuisuus. Eli nämä on niinku nimenomaan semmoisia leffoja, missä minä tykkään ja varmaan useimmat kanavaa seuraavat tykkää, siis tämmösiä niinku 80, 90, 70-luvun näitä tämmösiä vanhanaikaisia action-filmejä. Ja kenties elokuvia, mikä niinku tämmöset vähän jopa niinku Arrow-video tai tämmöset levittäjät, kriterionit, niin niinku nekään ei oo koskenut. Nää on vielä enemmän niinku under the radar-filmejä, siis semmosia niinku todellakin. Kuvanlaatu on yleensä todella huono. Todella hyvä. Vaikka siis lähtökohdat on saattanut olla todella huonot, sitä yritin sanoa. Mutta mitäs mulla nyt onkaan? Otetaan tästä ensimmäinen filmi. Oi, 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 In the Gold of the Night. Nikomastorakis. Elikkäs kaikkihan tietää ohjaajan Nikomastorakiksen, elikkä kreikkalainen äijä. Nikomastorakis tuli tunnetuksi tästä hänen ensimmäisestä elokuvastaan Island of Death, jonka hän ohjasi sitten Kreikassa. Ja hän ajatteli, että ainoa tapa, miten hän pääsee julkisuuteen, on se, että tekee mahdollisimman rankan filmi. Ja tässä on vähän tämmönen Natural Born Killers-tarina, eli tässä on tämmönen nuori rakastajapari, joka menee Mykonoksen saarelle, joka on siis tunnettu tällainen homoseksuaalitten paratiisina, ja siis semmoisena paikkana, minne kaiken maailman pervot menee pervoilemaan, niin nämä pariskunta menee sitten tänne Mykonokselle ja alkaa tappamaan homoseksuaaleja. Tässä on monta niljakasta kohtaa, ja muun muassa kohtaus, missä mies harrastaa seksiä vuohen kanssa. Tämä on aika rankka filmi, ja tämä oli myös videonästi Englannissa. Siitä se tuli tunnetuksi. Ja kenties Nikomastorakiksen tunnetuin leffa on The Zero Boys, tämmöinen survival horror-genren elokuva, missä joukko poikia on sitten tämmöisellä paintball-kisassa sitten, ja siellä on murhaajia mettässä, joka jahtaa niitä. Mick Foster-elokuva The Wind, Kuolen tuuli, The Wind. Tästä mä aina kiluna puhuttiin, että The Wind, Hitlerin henki. Aina kun joku sylkäsi toista naamaa rannalla. No ei sitä sen enempää. Ninja-opisto, Ninja Academy. Joo, tää on hieno leffa. Ja sitten Brian Thompson elokuvassa Firepower, tulivoimaa. Anteeksi, Hard to Kill, tulivoimaa. Ja sitten tietysti George Kennedy elokuvassa Nightmare at Noon, keskipäivän painajainen. Semmosia, mutta In the Cold of the Night on vähän tämmönen eroottinen thrilleri, missä tämmönen äijä näkee untansa tätä muijasta. Ja sit se oikeassa elämässä tapaakin sen muija. Ja mutta se ongelma on siinä, että siinä unessa sitä muijaa kuristetaan sitten. Että mistä nämä unet mahtaa johtua? No, ainakin sitten tämä äijä tapaa sen muija ja sitten ne alkaa vähän niinku seukkaa ja sitten on paljon paneskelukohtauksia. NC-17-versio, eli niille, jotka ei tiedä, niin NC-17 tarkoittaa USAssa vähän samaa kuin Suomessa.
Suomessa K-18, eli elokuvaa, jota ei saa niin kuin levittää kuin tietyissä teattereissa, tai useimmissa teattereissa niitä ei oteta niin kuin levitykseen, eikä niin kuin saa mainostaa, eikä sillä lailla. Käytännössä NC-17-leima on niin kuin semmoinen taloudellinen itsemurha jenkkiläiselle elokuvalle, mutta tämä on sen verran pienen profiilin leffa, että tämä oli julkaistu NC-17, ja tämä taitaa olla ensimmäisiä NC-17-leffoja, mitä on tehty. Tämä itse asiassa on tehty samana vuonna kuin Predator 2, että sehän on vissiin ensimmäinen, joka sai NC-17-leiman, mutta Predator 2 sai väkivallan puolesta, ja tässä valitettavasti ei ole niin paljon väkivaltaa, että tässä on vain näitä seksikohtauksia. Tässä oli vielä ekstraana sillain, että selitti tämä ohjaaja, selitti, että ilmeisesti MPAA, eli siis USA:n elokuvatarkastamo, nimenomaan halusi leikata pois ne kohtaukset, missä se muija on päällä, niin kuin go figure. Tässä tulee loppupuolella tulee nämä mielenkiintoinen tämmönen vähän niin kuin science fiction elementtejäkin tähän mukaan, että siis tää oli kaikin puolen antoisa. Huomattavasti parempi leffa kuin yleensä tämmöiset eroottiset thrillerit. Ehkä mä annoin vähän huonosti, mä annoin mun mielestä 3 tähteä tuo Videospacessa. Nämä muuten kaikki leffat, niin kun mä pistän tuohon aina yläkulmaan sen linkin, niin päästä kattoon tänne Videospaceen. Sieltä näkee julkaisun yksityiskohdat ja kuvat ja arvostelu, mitä mä oon kirjoittanut, ja jos joku muu on kirjoittanut, saa itsekin kirjoittaa arvostelun. Niin, sieltä pääsee näkemään ne. Mutta tässä on meillä hieno slipari. Tämähän on, nämä on aina mulle tosi herkkua, nämä Vinegar Syndromen sliparit, siinä näemme sliparit, ja tässä on tämmönen kohokuvio, tämä Knight on kohokuviona tässä, tekstit on, nämä on kohokuvio, sitä ei mitenkään varmaan, se ei välity sinne kotiin, mutta uskokaa minuun. Ja tässä on sitten itse DVD ja Blu-ray. Ja kuten tunnettua, niin Vinegar-syndromen nämä kannet on aina kaksipuoleisia. Eli tässä on tämä alkuperäinen sama, mikä on tässä sliparissa. Ja sitten tässä on tämä ilmeisesti niin kuin se, millä alun perin tätä vietiin videoliikkeisiin. Mä tykkään aina kääntää nämä koteloitten kannet tähän niin kuin vaihtoehtoiseen kanteen, koska slipareissa meillä on tämä uusi kuva, niin miksi sitten ei olisi 2 erilaista kuvaa, mutta tämä on ihan makuasia sitten, kyllä. Ja sitten meillä on, Beyond the Door 3, tai käytännössä tämän nimi on Amok Train. Tämä Amok Train on paremmin tätä elokuvaa kuvaava titteli. Tämä on italialainen leffa, oliko se vuodelta 1989, Ovidio G. Assonitiksen tuottama, ja tämä on ohjannut tämmönen henkilö kuin Jeff Quitney. Tämä on täysin tuntematon mulle, mutta Ovidio G. Assonitis on tuttu. Se on tuottanut paljon tämmöisiä italialaisia genre-elokuvia, mukaan lukien The Visitorin ja Piranha 2, The Flying Killers ja kaikkea hyviä filmejä kyllä, ja se on ohjannutkin muutamia filmejä. Mutta tää on hyvin erikoinen tämmönen italialainen kauhuelokuva, ja tää on tosiaan tehty vuonna 1989, eli sitä aikaa, kun alkoi periaatteessa niinku italialaisen genre-elokuvan aika alkoi olemaan jo niinku luettu. Päivät alkoivat olemaan niin sanotusti luettuja heillä, koska yksinkertaisen niin kuin videon tämä kulta-aika oli menossa ohi, ja Hollywoodin nämä elokuvat oli entistä suurempia, entistä kalliimpia, niin italialaiset halpistuottajat, ne ei enää pysynyt yksinkertaisesti perässä, ei edes niin kuin videolla. Ihmiset tuli tarpeeksi fiksuja, että ne ei enää niin kuin lähtenyt näihin tämmöisiin sinänsä tosi hienoihin kansiin. Kattokaa nyt tässä, kyllä mä olisin vuokrannut aikanaan, mutta suurin osa ihmisistä ei sitten enää lähtenyt. No, tämä kertoo sitten, tämä joukko niin kuin tämmöisiä amerikkalaisia opiskelijoita, nuoria opiskelijoita, mikä lähtee, oliko se nyt Bulgariaa vai Romaniaa? Se oli entinen Jugoslavia, joo. Ne menee sinne tutustuu johonkin, joku bullshit-rituaali, joku tietyn kansan osan rituaali, tällainen. Ne menee sitä kattoo ja sitten, ja no, totta kai, eipä käy aikaakaan, kun sitten tässä on tämä professori, jota näyttelee Bo Svenssoni, niin se on tässä tämmönen professorismies, mikä sitten johdattelee nämä nuoret sitten tänne vähän niin kuin ansaan tähän. No, nämä tyypit sitten pakenee sieltä kylästä.
Ja ne menee sateen junan kyytiin. Ja käy niin, että tämä juna onkin sitten tällainen niin kuin noiduttu juna ja ne jää sinne jumiin. Eli vähän niin kuin Evil Dead niin kuin raiteilla. Aika mielenkiintoinen idea. Ja tässä oli muutamia päräyttäviä gore-juttuja. Ja tota noin, niin ihan hyvä meininki. Toi 94 minuuttia, hieno widescreen 2.35 kuvaus ja UHD, tai siis 4K-masterointi on, ja kuvan laatu on todella kirkas ja hyvä tässä. Ja ehkä vähän liiankin hyvä tämmöiseen filmiin, nimittäin siinä selvästi näkee nämä efektien puutteet, tiedätkö, että niin kuin näkee ihan selvästi, että mikä on pienoismalli ja mikä ei. Joo. Mutta siis jos olet italialaisen roskan ystävä ja tykkäät goreisista hetkistä, niin tämä saattaa ehkä olla sinulle tämä elokuva. Mä tykkäsin jossain määrin, mutta ei tämä mikään tiedäkö, niin kuin alan merkkiteos ole, mutta niin kuin, mikäs näitä on mukavaa, näitä tämmöisiä on katsella. Jälleen kerran meillä on hieno presentaatio Vinegar Syndromelta. Nämä on kohokuvio, nämä tässä, joo, kuten huomaatte. Ja hieno slipari ja pitää sisällään hienot kannet, että kyllä se on kannattava ostos. Näitä vielä riittää. Näissähän on, Vinegarilla on se juttu, että niitä on aina tietty määrä näitä slipareita. Yleensä 2000 kappaa, että sitten kun ne loppuu, niin sitten periaatteessa filmiä saa vielä, mutta niin kuin ei enää slipcoveri. Ja hienoista slipcovereista puheen ollen, ui ui ui, Hellmaster, siinä se on, Hellmaster. Eli vähän niin kuin Hellraiser, mutta ei oikeastaan, vaan tää on Hellmaster. Pääosissa John Saxon ja ohjaus on joku Douglas Schultz. Ja tää on vuodelta 1992. Se mikä tässä on hienointa on tää slipcoverin. Tässä on tämmönen coverettu tää tämmönen J ja risti. Tää tulee tästä elokuvasta, koska tässä on tää Jonestown-tyyppi, mitä näyttelee muuten John Saxon. Niin se on vähän niinku sen, tiedätkö, niinku logo on tää risti, missä on niinku sen niinku alkukirja J. Joo, voiko olla itse rakkaampaa äijä. No, John Saxon näyttelee tässä filmissä sitten semmoista äijää, joka on 60-luvulla tehnyt jotain LSD-kokeita oppilailla siellä oppilaitoksessa. Mutta sitten niistä tulikin hulluja mutantteja, kuinka ollakaan. Mutta nyt sitten, kymmeniä vuosia myöhemmin sitten, John Saxon palaa tänne kouluun. Ja kuinka ollakaan, siellä on joukko nuoria on sitten täällä hylätyssä. Oliko se joku niinku parantola tai joku, mikä se nyt olikaan, mä en muista ihan tarkkaan. Mutta anyway, tyypillinen, tiedätkö, setup, eli joukko nuoria lukittuna sisällä rakennuksessa, missä on hulluja tappajia. Hei, jos sulla on slasher-elokuva, niin älä pistä murhia sinne, tiedätkö, kameran taakse, koska niin kun, ei katsojat ole tulleet katsomaan niin kun, mitä hienoja näyttelijäsuorituksia tai muutakaan semmoista. He ovat tulleet katsomaan niitä murhakohtauksia. Tavallaan mä tykkäsin tästä ideasta vähän niin kuin Neon Maniacs. 80-luvun slasher-filmi. Siinä on joukko tämmöisiä psykopaatteja, mikä sitten tappaa, mikä on mutantteja. Niin tää oli vähän niinku semmoinen spirituaalinen jatko-osa sinne. Ei mun tietääkseni näille tekijöille ei todellakaan mitään tekemistä heidän kanssaan. En tiedä, mutta joo, siis mä en millään kyllä kauheasti kyllä kehu ehkä tätä elokuvaa. Tää on oikeastaan mulla jää hyllyyn arkistointitarkoituksi. Mä tuskin ikinä tuun katselemaan tätä uudestaan. Tavallaan se oli ihan hienosti kuvattu ja hyvin masteroitu ja siis niin kuin hienoja vähän tämmöisiä argentotyylisiä kuvia sinne oli silloin tällä. Ja jos niistä saa kikseen, niin ehkä voi ehkä tykätä tätä, mutta niin kuin mä en nyt innostanut ihan älyttömästi. Ja pituuskin oli tosi pitkän tuntunut. Tämä on 96 minuuttia takakannen mukaan, niin ei se tuntui tosi pitkälle. Hyvät ekstrat tässä oli. Tässä oli Director's Recut-version, sitä mä en kyllä kattonut, eli siis tää on aika jälkeenpäin julkaistu sitten videolla niin kuin eri lailla leikattuna. Mä en tiedä, olisiko siinä jotain enemmän gore, en mä usko, olisin varmaan sanonut. Nimittäin tässä on haastatteluja, kuvaajan haastattelu, ihan mielenkiintoisia juttuja. Hyvät ekstrat, hyvät haastattelut voi olla paljon mielenkiintoisempia kuin itse elokuva. Oi, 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 malabimba, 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 lalalalala, malabimba. Jumman tsuikeli sentään. Kukaan ei varmasti ole ikinä kuullut tästä, ja jos olet kuullut, niin olet varmasti jo niin kuin B-elokuva hörhö, koska tämä on Andrea Bianchin ohjaama filmi, mies, joka parhaiten muistetaan elokuvasta Zombie 3, a.k.a. Hautaholvi helvetti.
miettiin. Joo, Zombie 3. Se on Andrea Bianchin niin kuin mun mielestä magnum opus ja ehkä yksi parhaista filmeistä koskaan. Mutta Malabimpan ostin ihan sen takia, koska tällä on kova kulttimaine. Tää on semmonen filmi muijasta, teinitytöstä, jonka sitten tämmönen paholainen valtaa. Ja he asuvat perheensä kanssa, ne on kermaperseitä, ne asuu oikeassa linnassa. Paholainen valtaa tämän tytön ja sitten se alkaa käyttäytymään todella loukkaavasti. Ja niin kuin sitten loukkaamaan muita perheen jäseniä ja sitten paneskellaan, se viettelee. Ihmisiä siellä mukaan lukien vammautuneen, oliko se sen eno tai jotain tämmöistä, ja imee sen kirjaimellisesti kuoliaaksi, joo. Malabimba on siis tämmönen vähän niin kuin Exorcist ja sekoitettuna niin kuin tämmöiseen softcore-pornoon ja mitä kaikkea. Sitten tähän on tuottajat ilmeisesti niin kuin lisännyt sitten näitä hardcore-inserttejä. Eli siis tässä näkyy parissa kohtaa ihan oikeesti, kun menee kikkeli sisään, mutta ne on selvästi inserttejä. Nämä näyttelijät ei oikeesti ole esiintynyt tämmöisessä pornokohtauksessa sitten, joo. Erittäin huono elokuva, erittäin tylsä, erittäin epämielenkiintoinen kyllä. Mutta mä voin ymmärtää, miksi tämä on ollut kova juttu siis siihen aikaan. Tässä on tosi rumaa kielenkäyttöä, varsinkin italialaiseksi filmiksi, niin kuin katolilaiseksi maan filmiksi, niin tässä on niin kuin tosi törkeitä kohtauksia siinä mielessä. Hyvä masterointi. Tämä on 16-millisestä filmistä masteroitu tämä filmi. Ja todennäköisesti tätä ei ikinä tule näkyyn enää parempana versiona. Tässä oli näyttelijähaastattelu, eli tämä Mariangela Giordano haastattelu oli tässä. Ja se muistelee siinä elokuvan tekemisestä, mitä se nyt ikinä muistaakaan sitten. Tämä oli vuodelta 79, eli kuumaan eksploitaatioaikaan. Tässä on meillä jälleen kerran DVD ja Blu-ray on sitten tässä. Luonnollisesti minä aina katselen Blu-ray. Ymmärtääkseni nämä on identtiset, paitsi siis niin kuin tietysti kuvan tarkkuuden osalta, mutta niin kuin nämä Blu-ray ja DVD, en ole vilkasta. Ja meillä on käännettävä slipari tässä, ja luonnollisesti minä valitsen tämän alkuperäisen vaihtoehtoisen kansitaiteen, koska Sliparissahan meillä on tämä uusi kansitaide. Mä en missään olosuhteissa voi suositella Malabimpaa kyllä kenellekään. En edes niin kuin vannoituneelle roskadikkarille, koska mun mielestä Malabimpa oli helvetin tylsä elokuva. Ja siis mä yleensä saan tosi obskuureista filmeistä kiksejä, mutta tästä mä en saanut kyllä oikeastaan yhtään mitään kiksejä. Tämäkin jää hyllyyn arkistointitarkoituksessa. Onhan tää nyt hieno pakkaus siinä, sinänsä slipareinen ja kaikki ne, hieno niin kuin kokonaisuus kyllä. Ja tää oli aikanaan semmonen leffa, mikä oli tosi hankala löytää niin kuin leikkaamattoman versiona. Kyllä, tää on siis leikkaamaton versio, mikä sisältää nämä tuottajien lisäämät insertit. Mutta niin kuin ihan suoraan sanottuna, niin ei niissä kyllä kauheasti ole mitään kotiokerrottavaa kyllä. Sitten Berserker, on niin, Berserker! Slasher-filmi. Joukko nuoria, yllätys, taas joukko nuoria menee sitten Kaliforniassa johonkin, mä en muista mikä se paikka on, mutta menee landelle, semmoiseen vuoristoon, mökkikylään ja kuinka ollakaan, he kohtaavat sitten Berserkerin. Tosi pienellä budjetilla tehty slasher-filmi vuodelta 87 ja tän on ohjannut filmi kun ohjaajana on Jefferson Richard, täysin tuntematon filmi ohjaaja mulle. Mutta niin hyvät ekstrat oli tässä. Tässä oli näyttelijöiden haastattelua ja ohjaajahaastattelua. Ja mun mielestä oli jälleen kerran hyvä esimerkki siitä, että ohjaajahaastattelu oli mun mielestä paljon mielenkiintoisempi kuin itse leffa. Monesti niin kun kuuntelee ne ekstrat jälkeenpäin, niin sä arvostat sitä filmiä paljon enemmän. Mä oon miettinyt, että kannattaisiko ehkä mieluummin katsella se haastattelu ennen kuin katsoo sen. Mutta niin sitten tavallaan ne voi sisältää spoilereita, niin sitäkään mä en halua sitten tehdä. Niin erittäin tylsä slasheri kyllä. Että siis tässä tapettiin vaan kaksi ihmistä. Näitä on 5 näitä nuorta ja 3 niistä selviää. Helvetti, mikä niin kuin selviytymisprosentti. Uskomaton selviytymisprosentti. Ja niin kuin siis gore oli tosi vähän ja se oli tosi kökköstä. Niin kuin huonosti maskeerattu ja tällainen.
Ja no siis yksi näyttävä kohtaus siinä oli, että kun tämä berserker niin kun painii karhun kanssa, ja se on ihan oikea karhu, ei mitään CGI shit, vaan niin kun ihan aito grizzly bear, minkä kanssa se painii siinä. Se oli siltä vau, wow, että en mä, jos mä olisin toi näyttelijä, niin todellakaan menisi tohon. Siis täysin yhdentekevä elokuva. Joskin nämä näyttelijät, nämä nuoret tässä, ne oli ihan sympaattisia, oli kyllä, ja hyvin ihan, tämä on 16 milliselle kuvattu, eli se on blow-upattu niin kuin 35 milliselle, mutta hyvän näköistä kuvaa siitä huolimatta. Hyvin masteroitu ja tällainen. Kaikki on niin kuin teknisesti ihan ok, mutta hei, tämä olisi kaivannut niin kuin, tiedätkö, enemmän tappoja oikeasti. Tällaisenään auttamattomasti liian tylsä, varsinkin, no okei, pituus oli vaan 85 minuuttia, että ei se sille, sinänsä niin kuin, sen jakso katsoa kyllä, mutta niin kuin, come on, vähän enemmän säpinä. Meillä on tosiaan slipari tässä taas, ja vähän tylsän kyllä kannet. Tämä näyttää sitä, onko se Pink Floydilla vähän tämän tyylinen levyn kanssa, niin en tiedä, mutta niin kuin, aika tylsät kannet. Tylsä filmi, tylsät kannet, ja tuskin tätäkään tulen ikinä katsomaan uudestaan. Mutta hieno pakkaus kuitenkin. Mutta kenties tämä ehkä mun paketin hienoin filmi oli, ja tämä on viimeinen filmi, The Vineyard. Elikkä te tiedätte tämän näyttelijän James Hongin. Se on tämän James Hongin ohjaama. Mutta siis onhan sitä auttanut tämä tämmöinen äijä kun nimeltä Bill Rice on näyttelijät. Auttanut James Hongia ohjaamaan tämän. James Hong näyttelee tämmöistä patua, jolla on viinitila. Ja sitten se, paitsi että hän tekee siellä viiniä, niin hän myös tota noin, niin, tekee semmoista seerumia, mikä antaa sille tota noin, niin, enemmän elinaikaa. Ilmeisesti se on tosi vanha, niin kuin satoja vuosia vanha äijä. Ja myöskin tässä on niin kuin ikävä tämmöinen side effect tässä seerumissa, että niin kuin jokut sen uhreista niin kuin herää zombina eloon. Tässä on niin kuin vähän niin kuin kaiken näköistä. Tässä on zombeja, tässä on karateita. Kaiken kaikkiaan oikein suositeltava B-elokuva. Hauskoina kohtauksina kyllä. Ja siis täysin ennen kuulumaton filmi mulle. Siis mä en ole ikinä kuullutkaan tästä elokuvasta. Mä en tiennyt tästä mitään. Mä tilasin vaan ja sitten totesin, että okei, hei, tää onkin ihan mielenkiintoinen kyllä. Sliparissa on tämä kansi. Meillä on tässä tota, siellä on DVD ja Blu-ray ja jälleen kerran reversible sleeve on tässä. Eli tässä huomaatte, tämä on vissiin alkuperäinen kansi, mutta mä tykkään tästäkin kyllä. Ja tässä oli hieno haastattelu. Mun mielestä näytti tosi lämminhenkiseltä tämä James Hong. Se on kyllä vanhaa ja se on tehty varmaan satoja leffoja kyllä. Mutta muisteli oikein lämmöllä tätä elokuvaa ja oli ilo katsoa tämä haastattelu. Siis niinku semmonen, just semmonen, niinku tästä tuli niinku hyvä fiilis, että niinku, yes, että niinku, onpa kyllä mukavaa, että niinku tämmönen on tehty. Ja niinku saatu julkaistua ja näinkin hyvällä kuvalla. Tää oli tota 4K-skannaus, eli oikein hyvin masteroitu. Musta näyttää mustalta, siis kuva on rakeinen, mutta siis niinku, nimenomaan filmirakeinen ja kuuluu hyvin tunnelmaan kyllä. Mahtava filmi Vinegar syndromelta ja hienot kuusi filmiä. Kyllä nämä kelpaa hyllyyn pistää vai mitä? Mitä olette mieltä? Pistäkää kommenttikenttään. Onko teillä kenties omassa hyllyssä näitä? Meinnätteko tilata vinegarsyndrome.com? Sieltä niitä saa. Kertokaa tosiaan palautetta, että niin kun niistä minä tykkään ja antakaa tota no, niin peukkua ylöspäin, jos piditte tästä videosta ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilanneet. Ja lauantaina hei sitten, niin kuin VHS-unboxauksen parissa nähdään sitten live-meiningissä. Eli tulkaahan kaikki sitten paikalle. Klo 20 reikä, siellä nähdään. Yeah, morjens. Oi, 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 oi.